FUN.fi ja Artem ja Joonas on haastattelussa täällä. Terve. Teiltä on tullut nyt uusi single Palauta mun paita. Mistä se kertoo? Se kertoo aika lailla tommosesta erosta ja jonkun jutun loppumisesta. Ja siinä on tommonen hauska viba keksitty, että on joku tommonen esine, mistä niinku halutaan se takaisin. Ja joo, tosiaan se kertoo niinku just, niinku Artem mainitsi, tolleen erosta ja ehkä muutoksesta. Ehkä se Palauta mun paita läppä on jotenkin sellainen, että se paita on joku viimeinen asia, mitä vielä niinku siitä jutusta haluu takaisin. Oliks tarkoituksella ehkä vähän sellainen uhkauksenomainenkin kappale kyseessä? No sanoisin, että se ei mikään ihan uhkaus on, mutta kyllä siinä on semmoista ihan tarkoituksella, että se on vähän semmoinen katkera ja semmoinen, että sanotaan asiat suoraan, mitä ne on. Ei niinku hienostella mitään. Joo, tai siis kyllä me haluttiin tuoda tohon silleen just, että se on tosi henkilökohtainen ja silleen, että siinä on niinku, että se luo paljon fiiliksiä kuuntelijalle ja se myös herättää meistä tosi paljon fiiliksiä, niin se ehkä luo siihen sellaista tietynlaista hyökkäävyyttä. Miten teidän musiikin tekemiin keskenänne yleisesti, minkälainen niin kuin hierarkia tai järjestys teillä on, kumpi määrää? No ei meillä oikeastaan silleen niinku mitään sellaista hierarkiaa siellä, että Artem ehkä enemmän tuossa tekstipuolella ja mä oon ehkä enemmän tuolla niinku tuotantopuolella sitten ja sitten heitellään ideoita ja sitten meitä on yleensä siellä studios myös sellaiset kaverit kuin Iivari Suosalo ja Atso Soivio tekemässä meidän kanssa, niin sitten kaikki lyö yleensä päät yhteen ja siellä pallotellaan erilaisia ideoita. Et yleensähän noi meidän biisi-ideat lähtee aina jonkun läpän kautta tai Palauta mun paitakin oli itse asiassa ihan läppä alun perin, mutta sitten me siirrettiin se eri kontekstiin, niin se sai erilaisen merkityksen, mutta joo, ei meillä sellaista hierarkiaa siellä ole, että kyllä kaikki on ihan silleen samalla tasolla. Onko sulla sama kokemus asiasta? Kyllä, ja sama kokemus. Et just mä pysyn siinä tekstipuolella enemmän ja mietitään sitä lyrikkaa ja sitten taas Joonas ja Atso keskittyy sitten siellä tuotantoon. Kummasta teistä tulee sitten se Naisten Lehtien kansikuvapoika? No toivot molemmista. Kyllä. Minkälaisia visioita teillä on musiikin suhteen nyt tulevaisuudessa tai lähitulevaisuudessa? No varmaan vaan tehdä lisää biisejä ja pitää toi samanlainen linja, että halutaan, niinku, että siinä säilyy se niinku tietynlainen henkilökohtaisuus kummallakin. Niin, ehkä toi meidän juttu on tolleen vähän tumman puhuva. Diippi. Meininki. Puhutaan varmaan jatkossakin paljon naisista vieläkin. Ja siinä lailla. Mihin asti te aiotte mennä musiikille? No niin pitkälle kuin pystyy tietenkin. Et ei tässä on niinku, tää on vasta niinku ihan alku, mitä tässä nyt on. Et musta tuntuu, että vasta tämän biisin avulla niinku alkaa niinku selkeneä, niinku mikä meidän juttu on. Meiltä on tullut niin vähän musaa vielä ulos. Ja kyllä mä toivon, että niin pitkälle kuin vaan pystytään. Et ei nyt uskalla laittaa vielä mitään isoja rajoja. Et totta kai aina voi huudella jostain stadionista ja jäähallista, mutta sitten kun siihen riittää tasot, niin sitten mennään sinne. Niin se on mun mielestä siistiä, että eletään sellaisessa maailmassa Suomessa 2016, että periaatteessa kaikki on mahdollista. Niin nyt keskitytään vaan tekemään musaa ja katsotaan, että mihin se kantaa ja toivotaan, että päästään sillä mahdollisimman pitkälle. Miten te tiivistäisitte yhteen lauseeseen, mikä on teidän juttu? Se on varmaan urbaani popmusiikkia. Urbaani katupoppia. Urbaani katupoppia. Hei, kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Kiitos.